Tuo ei saa mitään toi toinen. Tuolla toisella on. Joo, se syö kaikki. Se on ite. Kumpa niistä tekee tota ääntä? Mirrien Marki. No puske se siitä. Mitä toi tarkoittaa? Kato, toinen vaan nauttii ja toinen vaan... Se on suutuspeissa. Joo. Et sä nyt tulit ja otit mut kaiken. Peru. Et mulle et jättänyt mitään. Syöks nää salaattia? Täytyy tuoda vähän salaattia. Pannaan aita tohon, että ne pysyy siinä samassa paikassa. Mitä sanoa? Ai niin, kun mä tulin sieltä Pirun päälle. Sieltä justiin sieltä, mikä se oli. Niin siellä oli, se oli sellaista baneeria. Mä ajattelin, ai kun mä olisin voinut kantaa sen. Siitä olisi voinut tehdä linnun. Mulla on se saha, että mä voisin rakentaa linnun pönttöjä. Se oli just semmoista tätä paksu. Näinköhän se vielä on mennyt. Et siitä olisi voinut rakentaa noita linnun pönttöjä. Se on semmoista ihan tällaista. Kato nyt tänne. Häh? Se on tästä. Se on paneeri. Se on hyvin ohut. Mutta jos on kaksi ihmistä, niin se... Nyt mä näen tuosta televisiosta. Anna-Liisa. Anna-Liisa, nyt mä näen tuosta televisiosta. Ai sä voit suurentaa. Hei, kato, nyt ota. Nyt ne tappelee oikein kunnolla. En mä tällaista ole ikinä nähnytkään. En mä oo ikinä nähnyt tällaista. Täytyy ostaa mikä se on sitä, tehdään kanava. Pannaan ne siihen. Seurataan miten ne toimii kesällä. Kun ei näistäkään tiedä, onko yksi miespuolinen vai naispuolinen, kaksi tai yksi toinen. Olisi pitänyt ottaa taksia pois. Onko sun kottikärriä? Anna-Liisa. No silloin en mä tiedä, miten mä sen kannan. Mikä oli se oli just iso kuin toi pöytä, mikä on tuolla parvekkeella.